Semmonen morospikeli, tämän pelin soundtrack on mahtava, joo, vaikuttaa hyvältä. Mä epäilen, että saattaa tulla vodin mutetuksi, mutta vaikuttaa hyvältä. Moro vaan, päivä. Totta, pieni hetki. Ja kiitoksia hostista. Oi, etenkin se yhtään mieli pelaa Flat Out, kun haluan pelaa Animal Crossingin. Perkelee. Pakko kai tää pelaa. Mä otan puolikkaa pisteellä pelaa Animal Crossingin. Paras autopeli, mitä itse tiedä. Okei. Okay. No, sä oot joskus puhunutkin, juu. Oottakaas pieni hetki. Pieni hetki. Voi sanoa, että alkuun korona voi tuntua jännentä, mutta niihin tottunut parin kesän jälkeen. Joo, no mun ei tarvi montaa kisaa kyllä pelata, että saan noin pisteet tosta. Tai siis olettaa, että mä voitan mitä. Katsotaan itseasiassa. Okei, okay. No mä itseasiassa vaihdoinkin tosias, kun mä tein äänitestin. Katsotaas, luetaas toi haastekuvaus alkuun taas. Mulla on kaikki auti INE, myöhemmin toi ohjautuu paremmin. Joo, en mä pelaa niin pitkään, että mä saan mitä. Mikael, moro. Mennään ihan perusautoille. Totta, elikkä Flat Out 2 Windows. Pedal to the metal. Saa ykkössijoitus level 1 kategorioista. Derby, Race ja Street. 0,5 pistettä per kategoria. Unlockkaa seuraat autot, Splitter ja Road King, 0,5 pistettä, maksi 2 pistettä. Bonus läpi 100% Grand Finals. No joo, ei enää tule entutekkiä. Katsotaan, jos mä otan puolikkaan pistejä. Jos mä nyt kokeilen kaikki Derby Race Streetiä, kokeilen nyt varmaan kaikki joo, mut en ala unlockkailla ja pitää Splitter ja Road King ja sen muita, koska mä haluan pelaa Animal Crossingia. Niin. En ala se enempää unlockkaile. Mä vähän lasken varmaan ääni. Nyt teet kaikki ente. Mitä siis Mikael, kiitos kysymästä. Ihan hyvin menee. Ihan kivasti tässä näin. Ei mitään kummempaa. Ollut töissä. Pelailin tossa äsken vähän Ring Fittiä ennen kuin aloin striimailemaan. Ja. Nyt tehdään nopea haaste ja pelataan myöhemmin sitä Animal Crossingin. Ja pelikuva noin. No. Okei. Okay. Sanokas mä ääntasoista. Hetkinen. Alkas vielä sanokkaan. Siinä vielä opsin näkyy itselleni. Noin. Noniin, onkos nyt äänentasot mimoista? Mä pistin musiikin tarkoituksen vähän hiljempää. Et pitäis olla ihan ok. En kuule paljon mitään topi äänestä. Niinku, mua vai peliä? Peli hiukan kovemmalla.
Onko varma? Mä haluun... Koska kohta ollaan jotain auton pärinät sun muut ja... Ja muutenkin tulee vodi hiljennys tähän näin, niin... Ei oo kuullu mitään vai? No, mä pistän vähän kovempaa. Näin voi hiljennyks tulee joka tapauksessa, mutta... Mutta nyt tämmönen peittää häkkiä puheen, niin... Varsin kun alkaa pärisen moottorit, niin... En uskalla hirveän kova laittaa. Okei, ei okei. Okei, mut hei, mä pistän timerin päälle. Ihan vaan, että sit saa tuota timestampit siellä nätisti ja... Aletaan pelaa single player. Hetkinen. Get just what I want to be the boys. Varsinko se biisi flat out? Mä en oo pelannut yhtään flat outtea. Ei oo aavistustakaan. Hetkinen, oltakaas taas hetki. Level 1 kategoriassa, Derbray Street. Per kategoria. Onks ne sitten niinku ne... Onks ne niinku... Single race, niin joo. Hetkinen. Tos on derby. Kyllä, street. Pitäisikö streetikin olla tässä jossain? Aloitetaan kohta, okei, saadaan se vielä pois. Vai onks siis tuolla career-moodissa? Katsotaan sinne. Derby class, hetkinen. Mä oon Cosanderikin. Tulee meille Burn on Revenge, kun siinä on samanlainen fontti käytössä. Ah jaa, okei. Okay. Hetkinen nyt. Mä haluan mitään ylimääräistä tehdä, niin... Okei, okay. Mutta ilmeisesti tää on niinku single race. Ilmeisesti tää on se, mitä pitää tehdä, vai? Level 1 katerkoista. Onks toi mikään level 1? Kai se on kareeri sitten. Go race car shop. No autokategorioita. Mä single race. Aha, okei. Okay. Minä ymmärrän tämmöstä autopeleistä. Level 1 kategorioista. Yhtään selkeämmin voinut kertoa. Onks nää on eri niinku race typei. Mä oon niinku eri ratoja, mutta mikä on level 1? Ne on kenttä, joo, mut niinku onks se mitään väliä, mihin menee? Niin, okei, tossa on toi ykkönen. Niitäkö? Niitä vissii. Saa valita, okei. Okay. Ei oo mitään niinku väliä vai? Onpas... Oho. Ei nyt pidä pistää selkeät ohjeet, pääsen äkki pelaa Animal Crossingiin. Mä en kiinnosta yhtään nyt tämä. Aivan sama. Mä oon jotain rallia. Otetaan lähellä tää kamera. Oh, tulee niinku jotain Kingdom Hearts flashbackkejä. Liian lähellä, mistä se osa muuttuu? Oho.
Oho, okei. Okay. Käytä resetti vai? Mielestä R piti olla. Okei. Näitä flatoutta en pelannut, mutta näiden uusin tuotantaa Wreckfestiä on okei. Derpyrö Street Out äsken okei. Retro Race, joo en mä... Ollaan opittu kaikki tarpeelleen voidaan olla tällaista. Mä luulen, että sun täytyy saada niinku jokaisella autokarjan ykkösijoitus. Joo, siis sehän on tuolla ohjeistus, mutta... Mutta en mä tiedä. Oho. Mä luulen, että ne on kaikki jotain modeja tai jotain tuon. Voi vitsi. Hop. Sinne hukkus vaan ohjausta. Retro. Mikä mulla se nyt oli? Onko tää nyt siis ihan reissi? Come on! Tuohon on ihan turha mennä tuohon salkaan hyppyri. Tää on derpöt, okei. Okay. Okei. Hop! Okay. Eikö tää auto mene paskaksi ollenkaan? Missä ei mitään mittareja ainakaan? Vai onko se sitten vaan yhtäkkiä, että hei yllätys. Paskaksi meni. Position. No perkele. Älä nyt ota mua mukaan sinne. Oh no, oh no, oh no, no. Okei, okay, hyvä. Au. Okei, okay, no. Toi oli vissi vähän pitemmin, mutta tuntuu turvallisemmalta. Ei minkään vitu hyppi... Oi no, ei... Ah, okei. Okay. Mä en osu tehdä valintaa, että vaikka hyppiri vai täältä jo. Meinas kypääty huonosti. Ai, okei. Okay. Joo, ei tuu kyssiä, kun... Oottin mä nyt tuot vaan... Näin kun niin vielä kierros heräistys. No, perkele, kun ottaa pikkuhyppyyn. Se on siinä saman tien. Älä nyt tuu puskemaan. Nos täältä. Ah, ja ohjaus meni siinä, okei. Okay. Perkele, kun tää heittää.
kolmossa. Paskaa peli. Ei oo mittari missään. Koton tarpeeksi vahinkoinen autopaskana, okei. Okay. Hyvin summaista maailman tässä kentässä. Oho. Niitä on nyt kaksi kyseessä pelissä. Mono vai Sakaru? Okei. Okay. Replay, replay. Ei mitään vie replay. Mä oon Retro Race. En voi uskoa tätä. Mitä et sä usko? Niin naisia vai? Ei kannatakaan. Moni? Piirtele, juu. Piirtele ihmeessä. Millä pelat? PC:llä. Eikä chatti uskalla ihan liikaa lukea. Älkää nyt tönnikö mua sinne. Joo. Tää on perseessä. Mitä alkaas PClle? Tämä täällä PS2:lle. Sille. Joo, taitaa olla joo. Mulla on kopio PS2:lle, okei. Okay. Anna tuu ete! Ah, come on, en pois sit. Tuo on ehkä parempi reitti. Nyt vaan rauhassa, ei mitään semmosia typeri moki. Ok,
Okei, toi yksi on aika lähellä mua, mutta mennään vaan safeista. Älä nyt hukkaa ohjausta. Oh, vittu, ei hätä. Mulla on vielä tää... Siitä! Huh. Soundtrackissa 24-vuotiaiden Papa Roach ja Zebra Head. Okei. Okay. Papa Roach ja Getting Away with Murder. Ja Blood Brothers biisin löytyy Zebra Headin ja Lobotomy from Dummies. Okei. Okay. Nickelback löytyy kans. Okei. Okay. Hei! Oliko se puolikas piste vai? Mut mä lähten pois. Se meni jo alkoi vähän sujumaan. Okei. Okay. Yes. Ja onks sit niinku... Onks niinku sitten... Onks niinku täällä siis, ja... Onks se niinku auton perusteella tosiaan vai? Derby class, race class, ja täällä on sitten... Okei, okay, niin, okei. Okay. Mä luulen, että noi on niinku jotain ihan niinku... Niinku erilaisia... Niinku ralleja. Sen takia mä ihmettelin, kun se on niinku racein alle, ja race piti voittaa. Okei, okay, joo, okei. Okay. Okei. Okay. Eikä mikä mä äsken otin? Mulla oli derby äsken, joo, juu. Ja mä oon semmosen, millä on hyvä handlaus, koska... Tollo on. Top speed on vähän pienempi, mut... Handlauksessa se melkein yleensä oli kiinni. Ja sama kenttä. Auto voi... Niin joo, juu. Mennään samalla, koska nyt mä tiedän, mitä täällä on tulos. En tarvi opetella mitään uutta. Ai niin, mä en merkannut tuonne timerin, no sen tee mitään väli. Oho. Mä voin itseasiassa nyt vaikka merkkaa. Kun se on timestampia varten vaan ja tarkoitus olisi kuitenkin ottaa voi muutkin, niin se lopullinen osa on sitten tärkeä. Not listening, okei. Okay. Herkkä. Menny pois. Menny pittuun siitä. Noniin. Kiitos, ohikulkija. Älä tuu eteen! Oh, mä olin varma, että se niinku kippaa sen mun eteen. Tuo on hyvä etu. Okei, tuo yksi kirjivää. Onko tässä rubberbändi vai ei? Joo, avistustakaan. Mut... Okei, silleen hyvä etumat kuitenkin. Tässä vaan aina ottaa vähän osumalta. Oi ei nyt, ei, älkää tulko!
Älä kippa, hyvä. Hallinta vaan. Ja se oli toinen puolikas piste. Tsadiihu, morjesta morjesta. Pako, putkat soittaa ulos, joo. Yksi juttu, mitä rakentaisi pelissä, on hajoa ympäristö, niinku vaikka jos on citykentissä ajetaan ustarin läpi. Okei, joo joo, ihan siisti olla nähdään tää. Tää oli siistimpi, jos mulla olisi kiire pelaa Animal Crossingin. Mut siis hyvä peli. Hyvältä vaikuttaa, mutta... Okei, mut hei, toinen puolikas piste, kolme vielä striitti. Sama rata, koska tuttu. Timberlands 1. Yksi niitä kasi mennyt siitä vartin puolikkaasta, joo. Niin perkele, no juu, alku meni vähän hetki tottua tähän. Joo, en mä vieläkään tottunut, mutta se morova termiskin. Okei, okay, Street Classista jäljellä vielä vai? Okei. Okay. Katsotaan, täällä on hyvä handlaus. Mä luulen, että mä tarviin sitä handlausta. Handlaus kaikista eniten. Tässä on aikana edellä käynyt kvinttifysiikat, okei. Okay. Hetkinen, miksi tää on valkoinen? Nyt räjähti jotain vai? Vähän haastetta joo, mutta... Tätä retro vaan katossa riittää. Mindblown kun frendi kan pelaa. Itse oli mindblown kun näin mun frendi pelaavan tätä. Takaisin vuoteen 2008, peli vuosi 2006 joo. Lumimyrsky joo, oli pieni kyllä. Oli pikku lumimyrsky, juu. Kokeillaan se uusiksi, okei. Katoks tää hetken päästä ehkä? No ei mene mitään. Kuka tarvii niinku ruutua? Mä katsotaan tää minimappia tuolla. Kokeillaan toisella auton kohta, jos se korjaa. Mä kokeilen yhden kerran, okei. Okei. Kokeillaan eri autolla, jos se jotenkin jostain syytä johtuu tai käsit käynnistään peli uusiksi. Katon tulee mega kaapeli huomenna, ai vitsi joo. Nyt meni jotain rikki, pääs kakkoselle tämmöstä ongelmaa. Niin ei tiedä. Kokeillaan. Siinä on, se on street joo. Okei, käännöstäkö peli uusiksi, niin katsotaan miten käy. Jos ei, niin sit yksi piste ja... Ja Animal Crossing. Sanokaa kohta näkyy se pelikuva, että olen käynyt sen sammutin ja kaikki näkyykö edelleen. Kun mun opsi meni piiloon. Pelikuva näkyy, okei, hyvä. Hyvä sitten. No. Että, mikä mun äsken oli? Ota kokeillaan tuon Crusaderi uudeksi vielä. Onko legit AC nyt koukata? No, okei, nyt näkyy. No kun siellä on daily juttu, mitä pitää tehdä nytte. Niin, mä jään niinku päivän jälki, jos mä käyn tekemään niitä. Mä ees nyt pois simu edes, Okei, reset. Niin siinä on just se ongelma, että jos ei pelaa, niin sit jää jälkeen. Pitäis tajua jotain tehdä. Eiks joku handbrake, mitkäs se mahtais olla, mulla mä en muista. No, ei se mitään. En mä tiedä, mä luulen, että mä en edes yritä alkaa käyttää sitä, koska... Mä kuitenkin vaan ei likapelleillä nyt, kun tää riittää tässä kentässä. Mä oon nyt jo hyvä etumatkana. Oi, ei tommosia moki.
Okei, hyvä etumatka, hyvä etumatka. Ei hybri. Ai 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 ai. Rauhas vaan. Paikataan, korjataan. Hyvä. Onks se jäänyt jumiin tonne? Näk vissinkin. Älä tosi tiellä! Mä otan sut mukaan. Oho, joku, ne tulee turbol mun perään, mennä mekin. Turbol vaan karkuun. Ei, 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 elää nyt. Muille tuttu peli, Instasport, ei ole. Riippuu pelkkä ohjaimen. Mikä riippuu? Mikä riippuu? Niin siis... No se käsär, kun mä jossain vaiheessa katoin, kun mä alussa sääsin, mutta en mä sitä enää muista, enkä tarvikka. Nyt ei tarvita sitä. Hei, mulla menee yksi semmonen mutka huonosti nyt. Niin, niin, niin. Mä koitan diilaa sen asian kaava. Oh no, oppa. Siitä. Se on kato. Hiukan käännös mankuuttaa vähän kulmasta pauttiin. Tai niinku seinästä pauttiin. Oho! Mahtava huuto. No. No ootko sä saatolla spacekin kyl? Tai ootko mä? Jos kokeillaan vaikka tullaan. Mä olin tossa ilmassa, niin se ei palauta, vaikka vähän painalleekin. Älä toni mut renkaaseen, me vittuun siitä. Ai, älä. Perkele joku pikku oksa ja kaikki kontrolli menee. Terve, säkin tulit samaan seinään. Tekis mieli resettaa jo, mutta katsotaan tilaan loppu. Älä perkele se. Kunnon rämistelyä, joo. Tääkin olla, joo. Mä olisin rämistellä mun puita nyt mun saarella, mutta... Perusoro niin no. Meidän se eilenkin illan vielä mennä streamin jälkeen vähän kalastella, ajattelin, että sehän ei ensin mennyt kyllä loppujen lopuksi. Vähän meinasin mennä. Ois voinut vähän fisusta ja... Sitten en mä sit halunnut. Mä annan alkuvaiheet kaikki striimailla kuitenkin. No se olisi tullut kyllä joku uusi siisti kala, niin en mä sitä halunnut.
Nyt ollaan lähellä. Nyt ei mitään isompaa mokkautu. Yksi on aika lähellä mua, mutta melkein perses kiinni, mutta meillä on vielä turpo tuohon loppuun vaan. Oh no, okei, se oli siinä. Okei, oliko se siinä? 1,5 pistettä. Jes, hyvästi. Noniin. Jes, ja... Noin 1,5 tuntia meni, 1,5 pistettä ja... Mä tiedän, noin muihin menisi niin paljon aikaa, että pitäisi pelata jotain kategoria kakkosta, että kun level kakkosta, että saadaan noita auki ja... Level 2 derbyarena se pitäisi voittaa, ei se niin paha välttämättä olisi, mutta... mut... nää autopelit eikin mun... Nää ei olikin mun vahvius ollut näissä haasteissa. Nää on yleensä mennyt niin vääntämiseksi, niin mä en uskalla edes... Pitää pelata kareeria. Grand Finalsin pääsee vasta, kun pelaa kaikki 3 muuta kategoriaa läpi. Autot unlockkaantuvat level 2 derbyssä ja rasessa, lukee mun täällä. Turnaamasivulla. Joo, hei tota, mä katsoin riimin nopea vaikka alhaakin tässä näin. Mä saan tän omaan pakettiin tän haasteen. Palataan kohta Animal Crossingin parissa.